tätä hyvin pyöreäksi tätä peliä. No siinä ei tarvitse olla suurikaan tietää, koska Stadin derbyt on aivan erityisiä matseja. Totta kai joo, se on totta. Siis kyllähän tietyllä tavalla totuus on se, että HJK pitäisi viedä näitä pelejä niin vielä selkeämmin. No sitä tuo Juha aina yrittää sanoa. Se on totuus. Se on kun katsotaan silloin, kun me Juhan kanssa oltiin siellä. No kun mulla on vähän ikävä, kun musta tuntuu, että tämä nyt menee meidän kehumiseksi, mutta otettiin nyt vastustajat luulo pois. Että me oltiin niin kuin isäntiä talossa. Nyt tuntuu, että vastustajat pystyy niin kuin niillä on semmoinen fiilis, että mitä sä sanot tohon, että kun kaikki on pallonkerrossakin, vai kuinka moni on sanonut, että enää ei pelätä tulla HJK luokse. HJK ei ole sellainen pelote. Tänne tullaan mielellään. HJK on muuttanut politiikkaa. Meillä oli paljon Juhon kanssa ehkä enemmän ehkä kotimainen joukkue. Meillä oli hyviä ulkomaalaisia vahvistuksia. Ehkä me oltiin rohkeampia. Meillä oli kovemmat paineet. Me olisi lennetty heti, jos me olisi pelattu huonosti. Et ei riittänyt. Me muistetaan Juhon kanssa monta kertaa, kun Ollis tuli koppiin pelin jälkeen, vaikka me olisi voitettu 3-0, niin kyllä Ollis vielä totesi, että voi helvetti, miten surkeat peliä. No, onko Ollis nyt tuo kopissa? HJK-kopissa? Mä voisin kuvitella, että on. Et en mä tietenkään tiedä, mutta Panalla on varmaan se sama tällä hetkellä. Ja kyllä HJK:ssa vaaditaan. Se voitto ei riitä, se mestaruus ei riitä, se pitää tulla hyvällä pelillä.